Se on Tapio T täällä taas. Terve! Kausi jatkuu pyöräilyjen merkeissä. Tänään olisi vuorossa 200 kilometrin brevetti Helsingistä Pukinmäestä Lahteen ja takaisin. Tervetuloa kyytiin! Tämä alkaa tuntua jo tutulta. Leimat Puksuselliltä korttia menoksi. Kello on nyt 7.23 ja nyt olisi sitten 13,5 tuntia aikaa kävästä tuolla Lahdessa ja kyseisen aikarajan puitteissa hoitaa itseni sieltä takaisin tänne ottamaan loppuleimat. Mutta siinä välissä on hieno pyörämatka. Nyt pidetään hauskaa. Tässä näet kuvan siitä reitistä, jota minä tänään ajan. Ja tervehdys myös täältä salaisesta Randonneur-kuuntelukeskuksesta. Täällä päivystetään tänäänkin tuttuun tyyliin. Ihanasti keväinen aamuaurinko paistaa tuolta puitten välistä. Kevät on parasta aikaa ihmiselle. Tällä kertaa suunnistusmiinoja on pikkusen vähemmän. Tästä aika tuttuja reittejä pitkin suunnistelen ihteni Vanahan Nelostien suunnalle. Ja siitä saakin sitten ajella tuonne Haarajoille asti ennen kuin tulee ensimmäinen käännös tuonne pienemmille teille. Eräskin lenkki on tullut tässä Tattariharjuntien maastossa aloiteltua. Tämä on oikeastaan yksi parhaita suuntia lähteä Pukinmäestä maantielenkille, minun mielestäni. Ei voi todellakaan valittaa. Ihanaa, että kevät saapui. Täydellinen sää brevetille. Sai tuulitakin jättää tonne satulalaukkuun vielä. Tänään sitä ei varmaan tarvi, mutta kaiken varalta otin mukaan. Tämä on sitten semmonen ensimmäinen kunnon brevetti, jolloin päästään tosi toimiin tämän Team Vintagevelon Randonneurin tiimiasun kanssa. Kevätmaisemia kahtellessa on jotenkin semmonen olo, että tänään on semmonen kaunis pyöräilypäivä, jota ensi talvena kyllä muistellaan vielä. Mulla oli jotenkin semmonen olo, että nyt kannattaa jarrutella. Onneksi en tullut 50. Jos joskus on vähänkin semmonen olo, että jarruttele vauhtia pois, niin kannattaa jarrutella. Meinasin jäädä tuon valkoisen pakettiautoon alle, tai niitata kylykeen, vai miten se nyt menis? Onneksi ei sattunut mitään. Iloa päivää valkoisen pakettiautoon kuskit. Jos ei jää autoa alle puistolla, niin sitten toinen jännitys on aina tässä niin sanotun susirajan kohdalla, että syövätkö sudet Randonneur-pyöräilijän? Olen kuulemma liian sitkeä susille. Susiraja on ylitetty turvallisesti. Pyöräilijöitä liikenteessä. Se on erittäin hyvä asia. Mikä se tässä
elämää kevyen liikenteen väylällä. Se on sitä paljon puhuttua röntönöörielämää. Onhan tullut nyt eräskin kippurasarvi pongattua tästä liikenteestä. Ja nyt, hyvät ystävät, on ajettu jo yli 20 kilsaa. Minä oon täällä jossakin Keravalla. Mä kahtelen nätin taukopaikan jostakin vaikka bussipysäkiltä ja pysähyin syömään bannaaneita. Hyvässä kohti loppuu kevyen liikenteen väylä ja saapui se kauan odotettu bussipysäkki. Suomen kaunein pop-up do it yourself tyyppinen evästaukopaikka. Ei muuta kuin pannaan niitä esille. Hyvä yhdistelmäkö on musta laukku, lämmin päivä ja paljon banaaneja. Nämä muuten kypsyy. Eilen näitä kaupasta hajin, nämä oli ihan kovia. ...22,2 kilsaa... ...58 minuuttia 32 sekuntia liikkeellä... ...22,77 keskinopeus... ...aika hyvä... ...maksiminopeus on siinä... ...4,57... ...vallitseva lämpötila... ...8,26 eli kokonaisaika tähän mennessä... ...tunti 13 minuuttia... ...on siis aika jatkaa... Tähän malliin painellaan sitten maantievartta pitkin. Tähtitieteellinen pölypilvi nousee rekaan perässä. Hui! Tässä noita moottoroituja tienkäyttäjiä nelostien varressa suhahtaa ohi sen verran usein, että saa muuten tarkasti kahtua taakse ennen kuin lähtee tälläkin kapialla kaistaleella pyöräilijän ohittaan. Jossakin kohtaa tuli käännös tuonne vähän pienemmälle tielle Haarajoen suuntaan. Semmonen sakkolenkin tapainen oikeastaan. En ole ihan varma, oliko se jo tuo seuraava tie vasemmalle vai joku muu. On lämmin päivä tulossa, joten voisi ottaa tähän pienen tankkaustauon ja ihmetellä vähän karttaa. Nämä banaanit pitää ihan oikeasti syyvää pois ennen kuin nämä menee huonoksi tuolla laukussa. Niin mä muistelin vähän oikein, että jostain kohti Haarajoella tulee tuommoinen pieni komuutin tarjoilema koukkaus. Ei siinä mitään, ajetaan sitä kautta. Se alkaa olla jo kohta vanha vitsi, että ajetaan sieltä mistä komuutti käskee. 34,09 tunti 28,35 keskinopeus 23,09 lämpötila nousee 9:01 on kello eli semmonen tuntia
48 minuuttia vissiinkin on tätä kokonaisaikaa kulunut reissun päällä, jota muuten jatketaan nyt tuohon suuntaan. Siis vitsi, tämä kommuutti on paras. Soratietä! Maantiepyöräilijälle. Yes! Tiedättekö, mulla on oikeasti hauskaa. Sitten katsotaan tosta vielä. Jaha. Okei. Mihinkään mä ajan? Mä ajoin ohi. Jos jostain syystä poistuu reitiltä, saa jatkaa matkaa vasta sitten, kun palaa reitille. Mihin mun olisi pitänyt kääntyä? Tuonne vasemmalleko? Tää menee tämmöiseksi komuuttiseikkailuksi taas. Joo, kyllä. Tuonne noin. Ei todellakaan kyllä tämä suunnistus on mun vahvin lajini, mutta ainahan voi kääntyä takaisin silloin kun eksyy. Onneksi en vaan tykitellyt tuota vanhaa nelostietä ohi. Olisi nyt tämäkin paikka näkemättä. Hetken päästä tämä vanha nelostie jää pikku hetkeksi taakse ja lähdetään tonne vielä pienemmille teille seikkailemaan. Sikäli kuin luin karttaa oikein, käännös on tuonne seututie numero 1493 suuntaan. Ja tuonne Nummiseen suuntaan sitten on seuraava käännös. Voisin sanoa, että ensimmäinen kunnon tämmönen kovempi nousu. Ei muuta kuin aina pienintä pykälää silmään vaan ja erittäin rauhallista menoa. Kyllä on tosiaan sen verran nättiä menoa, että Randonneur kuuntelukeskuksessa kaivetaan nyt virvokkeet esille. Ei varmaan missään päin Suomea saa niin tasasta brevettireittiä piirrettyä, ettei yhtään mäkeä osuisi matkalle. Eihän mua nuo mäet kyllä haittaakaan.
siinähän on nyt taas bussipysäkki. Ja mittari saa sen verran lukemia jo taulussa, että on aika syödä niitä banaaneita pois. Haarajoen suunnilta tulin 11 kilsaa tuota äsken nähtyä tietä. Tai tuota tietä, jonka nyt kuvassa näet tuolta kauniista keväisestä horisontista saapuvan tänne päin. Otin kypärän pois. Ihan siitä syystä, että mulla on kypärän kuva otsassa, jos mä pidän sitä päässä koko päivän. Pitäis hommata kyllä joku pyöräilylippis. Jaa, pyöräilylippis. Sitten mennään taas. Seututie numero 1494. Numminen. Tänään ajo kulkee kyllä mukavasti. Tuulta on justiin sopivasti. Mukavasti viilentää. Sehän oli nätti kierros Mäntsälän keskustassa ennen kuin tultiin taas Lahdentien varteen. Tässä se meni se pitempi suora, jota mä muistelin. Kävin kerran Lahdessa aikaisemminkin. Se tosi oli maantie 100, se ei ollut brevetti. Mutta jokseenkin tuttuja maisemia. Se kulkee pyöräily tänään semmosella omalla painollaan. Ei tuu koko ajan mietittyä, että olen tässä ajamassa 200 brevettiä, vaan homma vaan kulkee. Polkimet pyörii, ketju pyörii, renkaat pyörii. Pyörä suorastaan liikkuu itsestään. 20 kilometriä sieltä Nummisesta on nyt sitten tultu eteenpäin. Tuossa oli pitkä mahtava suora, jonka aikana sitten tykittelin tulemaan täysiä. Jos joku kysyy, niin minä kävin täällä tänään. Parin vuoden takaisella Lahden reissulla kävin tuossa K-marketissa ostamassa jätskit. Nyt juuri sinne ei tarvitse pysähtyä, mutta tuossa paluumatkalla voisi harkita. Pitää katsoa mikä tilanne sitten on noiden eväitten kanssa. Jos muistan oikein, niin tuota tietä pitkin sitten tuun paluumatkalla tänne päin. Lahdestahan jatketaan siis Orimattilan suuntaan. Se olisi kyllä hyvä, kun mullakin olisi semmonen kahava pyörässä, että siitä vääntäisi ja kulukisi niin kuin nämä.
Ajokortti tuommoistakin varten löytyisi, mutta pyörä puuttuu. Mulla on tämä ihmiskäyttöinen malli vielä toistaiseksi. Se kun alkaa ollen tuo satanen lähellä, niin sitten nämä banaanit alkaa vähän tökkimään. Nämä on niitä mäkiä, mitä minä vähän muistelinkin. Se oli hirviä vastatuuli silloin pari vuotta sitten Lahteen Polokiesa. Mä olin aivan loppu, kun pääsin perille. Sitä mä aina mietin, miksi Lahti on rakennettu näin mäkiselle paikalle. Vaikka eihän mä vielä edes Lahdessa oo, mä oon Hollolassa. Mahtava juttu. Siinä justin kaverin kanssa soiteltiin äsken. Hän on siellä APC:llä vastassa. Kiva nähdä. Eksyminen on parasta viihdettä näillä brevetteillä. Voi hyvänen aika. Mä eksyin tänne teollisuusalueellekin jo. Joo, se kommuutti väittää, että tästä maston juurelta pitäisi lähteä ajamaan jotain polkua pitkin. En varmaan aja. Vähän kyllä nyt niinkö sanotaan, että kommuutti mittailee huumorin tajua. Minä kapinoin. Minä tein tästä paperisen tielistan tästä reitistä, josta sitten selviää, että minä ajoin Vinkakatua pitkin. En tiedä, missä siellä olisi joku polku pitänyt mennä. Onkohan mulla joku väärät asetukset jäänyt sinne? MTB tai syklocrossireitti. Tai kenties graveli-seikkailu. En tiedä, siinä tuli ainakin kilometrisakkoa. Voi hyvänen aika. Mä vedän seuraavalla kerralla mutkat suoriksi ja ajan pelkästään vaikka jotain vanhaa nelostietä pitkin. Vaikka seikkailuthan on parasta hupia. Tuolta kun mun olisi pitänyt läpi ajaa. Ei hyvän tähi. Sanokaa joku, joka tiedätte. Menneekö sieltä joku polo? Ette muuten usko, että tästä se reitti menee. Jos tämä on joku... Mikähän lie? Ravirata tässä on lähellä ja hevosen paskaa tuossa uralla. Tämä on joku hevosteen ulkoilutuspolku. Äläkää vaan tarkistako maantiepyöräreittejänne, joita olette kommuutissa tehneet. Mutta minä en luovuta. Pyörän jäljettä sitä menee, siksi menen minäkin. Olipas hyvä, että pidin vauhtia yllä siellä pitkillä suorilla. Jää sitten aikaa tälle olennaiselle. Tulee mieleen luento, jonka Mikko Mäkipää piti tuolla Go-Expossa. Maantiepyöräilyreitin suunnittelu vieraalla alueella. Tämä on justiin sitä. Tehän Vintakevelo Randonne on elämänsä seikkailu. Oi.
Onneksi kukaan ei näe. Ja siis tuunko mä johonkin raviradalle nyt? En tiedä. On tämä kyllä yksi seikkailu. Onkohan tästä joku muukin mennyt, kun tuota hiekkaa on valunut tänne ojaan? Eksyneitä pyöräilijöitä. Mitä minä merkkaan siihen tielistään tähän kohti? Nimetön polku. Mä kyllä oikeesti mietin, että mikähän täppä mulla on ollut ruudussa siellä tuota reittiä suunnitellessa. Tästä mä onkin maastopyöräreitti. No, tässä kuitenkin on Renkomäen ABC. Ja tuolla Harri näpöttelee uteliaan näköisenä puhelintaan. Mennäänpäs katsomaan, mitä kaverilla on sydämellään. Se on päivää. Mä eksyin tonne raviradan maastoon, kun se piirsi semmoista heppapolkua pitkin mun reitin. Löysää hiekkaa. No niin, ei mitään. Mulla on nälkä. No niin, tuonne päin. Hyvä, pistetään pyörä lukkoon johonkin. Joo, siis voisihan sitä pöljemminkin lauantai-päivän viettää. Ei kai. Kamerat kiinni ja syömään, mulla on leima kortissa. Oli vähän semmonen höppänä olo, kun tähän tulin tuossa vähän aikaa sitten. Oliko verisokerit alhaalla tai mitä lie? Tässä on näköjään leima lyöty 22.5.2020, mutta siitä on jotenkin luettavissa, että Renkomäki. Täällä ollaan siis oltu oikeasti 23.5.2020 ja tässä vaiheessa kello on 12.57, kun minä tästä lähtöä teen, eli semmonen puolituntinen tässä vähän fiiliksiä tasotellessa, energiatankatessa, voimia kerätessä on vierehtänyt aikaa. Ei muuta kuin lyödään tietä, eli let's hit the road. Kyllä mä tästä selviän, mutta tarkkana saa olla sen kanssa, että tulee syötyä ja juotua tarpeeksi. Tällä nimittäin on varmaan kevään lämpimin päivä tällä hetkellä. Tällä tiellä on aika kapea pienar ja vilikas liikenne. Mutta minä en luovuta. Hyvin mulla on tässä aikaa jäljellä ja rauhallista vauhtia menen nyt, koska on vilkas tie. Pikkusen väsyttää. Mitäs vielä? Liikennettä on paljon ja on vasta tuulta. Mutta pääasia, että matka etenee. Sinne mennään. Olen onnellinen revettikuski, koska satuinpa ostamaan sieltä Renkomäeltä noita suolapähkinöitä. Täytyy pysähtyä suolaustauolle.
aurinkoisessa säässä vastatuuleen. Voi vitsi. Kyllä se tämäkin tämmönen, en mä osaa puhua enää. Hyvänen aika. Kyllä se pitää joka brevetillä olla joku pikkusen haasteellisempi pätkä. Se on tämä Renkomäki-Orimattila kyllä tällä kertaa. Oho. Mutta hei, pyörä kulkee. Orimattila. Pitää kyllä käydä yksi pullo vettä hakemassa. Nestehukka ei tietysti huvita koskaan, mutta kaukana kotoa helteisenä päivänä. Ajatuskin muistattaa. Tässä on muistaakseni kioski ihan oven vieressä. Nyt tuntuu, että vähän helpottaa tuo polkeminen jo. Oli aika ankara pätkä Renkomäestä Orimattilaan. Kyllä jokaiselle lenkille mahtuu joku kova taivaalla. Tuntuu, että kuumemmaksi vaan käy tämä sää. 23,1. On se aika lämmin. Tässä on ihan valehtelematta kilometrin verran näkyvissä loivaa nousua, vastatuulta ja auringon paistetta. Onneksi ei sada. Polkaisu kerrallaan. Kyllä minä pärjään. Kyllä se rauhassa polkemalla menee. Niin kuin Otso sanoi, pitää muistaa, että ne mäet on vaan työläitä. Ja onneksi tuossa varmaan saman verran luivaa laskua. Mutta on oltava kärsivällinen. Ne suolapähkinät on syötävä nyt, eikä sitten kun alkaa kramppaamaan ja tajunnan taso heittämään ja ties mitä. Ihan liikenneturvallisuudenkin kannalta on hyvä pitää itsensä pelikuntoisena. Suolapähkinän syöntiin. En minä kyllä yhtään tiennyt, että tämä tie on näin mäkinen. Ei se mitään, tahkotaan polkaisu kerrallaan tämäkin mäki. Ja syö vaikka taas suolapähkinöitä mäen huipulla. Katsotaan nyt. Polkaisu kerrallaan, ketjua riittää, lähes loputtomiin. Tämä voi olla taas yksi elämäni legendaarisimpia ylämäkipätkiä. Taas yksi mäki vähemmän. Kyllä se siitä. Mitä muuta voi ennäkö hymyillä. Tämä on ihanaa. Kun tätä reittiä suunnittelin, täytyy sanoa, että en ollut tietoinen näistä mäistä, mitä tulee olemaan välillä Orimattila-Levanto. Ja oikeastaan hyvä, pysyy semmonen sopiva seikkailun maku tuossa pyöräilyssä. Edessä näkyvästä risteyksestä sitten käännytään vasemmalle. Maalia kohti. Kun tulin takaisin tuohon Vanahalle Nelostielle, niin huomasin, että tuuli oli kääntynyt vastaiseksi. Ja tästähän sitten maalia kohti matkaa tehtiin varmaan 60 kilometriä aika ankaraan vastatuuleen. Siellä puulatvat heiluu.
Ai että. Se on kyllä sillä tavalla, että tämä aurinkoinen on pehmentänyt päätä tänään. Onneksi tuo peruskestävyys ei ole hävinnyt mihinkään siitä huolimatta. Mistähän mä oikein tulin täältä? Pyörin koko illan Mäntsälässä. Tulee 400. Kyllä todella huomasin omassa vireystilassani, että kaikki päivän aikana koetut jutut alkoi pehmentämään päätä pikkuhiljaa. Mutta kaikesta huolimatta kontrolli pysyi koko ajan tuossa tekemisessä. Ja Mäntsälän jälkeen mä tein matkaa erittäin rennosti vastatuulesta huolimatta. Kevään kauneus mykistää. Samoin ajetut kilometrit. Toivottavasti on ollut hauskaa tämänkin brevettireissun kyydissä tässä virtuaalisella pyörän tarakalla. Olen täällä samassa paikassa, missä mä olin joskus aamupäivällä. En edes viitti katsoa paljonko kilometrejä tuossa mittarissa. Mä haluan vaan jatkaa kotia kohti. Vielä ei ole matka niin pitkiä, että pitäisi ruveta tämmöisessä torkkuja ottamaan. Mutta koipensa voi aina oikaista vähäksi aikaa. Loppumatkaa ajatellen sain uutta puhtia siitä, että minun reittini kulki Järvenpään kautta. Oli tosi kiva ajaa kaunissa kevätillassa Järvenpään läpi. Piirsin tarkoituksella brevetin menemään tuosta Tuusulan rantatiestä. En oo ennen ajanut. Yleensä on tästä vaan tätä pääväylää, mikä tämä nyt lieneekään,
Niin tästä olen tykitellyt ohi. Mutta rantatie, se tulee nyt nähtyä. Hienoa. Se oli ehkä vuosi sitten suunnilleen, kun käytiin Otson kanssa Palojoella Aleksis Kiven syntymäkodin luona. No, tuolla sitten sijaitsee Aleksis Kiven kuolinmökki. Oli puhetta, että täytyy tämä käydä joskus tsekkailemassa. Hienosti sinne ilta-aurinko paistaa aika korkealta. Vähäiset valonsäteet osuvat mökin pihaan tuolta Kuusenlatvojen yläpuolelta. Muuten varjuisaan pihapiiriin, jossa valkoiset kukkasit kukkivat. Erään randonneur-pyöräilijän pitäessä kulttuuriluentoa aiheesta, josta ei hirveästi oikeastaan mitään tiedä. Minähän vaan pyöräilen. Tänne oli polkupyörällä ajo kielletty, mutta minäpäs kiersin tämän määräyksen ja minä talutin pyörän tänne. Ei ole mitään kiirettä vielä maaliin. Minä nimittäin tiedän, että tällä kertaa tähän on aikaa 13,5 tuntia, jos tarve vaatii. Täytyy tuosta 13,5 tunnin aikarajasta sanoa se, että sen puitteissa ehtii kyllä hyvin seikkailla, kuten tänään onkin nähty. Viimeisiä taukoja vien täällä mehtässä. Alkaa semmonen lievästi sanottuna endorfiininen olo vallata päänuppia. ...19.32 löi kello nyt minun tullessa tähän pihalle. Mahtava suoritus. Kuuntelukeskus kiittää ja kuittaa. Merkitään korttiin, otetaan leipä ja lähdetään kotiin. Siinä se on. Meikäläisen brevetti-iltapala. On jälleen aika sanoa kiitos, että katselit tämän videon. Minä toivotan iloa sinun päivääsi. Ja me nähdään taas seuraavalla kerralla jossakin joskus. Heippa!